sen kliimaksinsa seuraavan kahden aktin aikana. Sen jälkeen menee kotiin nukkumaan tai jatkaa jatkoklubeilla ihan kuinka vaan. Mutta nyt tämän vuoden Tammerfestiin kansainvälistä väriä. Toivottakaa tervetulleeksi. Welcome to Tampere, Leila K. and Roman West! This is the record, so he plays the record. And I think it's very special. It's special. Because no other DJ can do this. No other DJ. Roll the pain. War of chaos, war of destruction. It's time for the truth to shine.
Straight.